pelaat sä Candy Crush? Joo. Okei. Mikä tässä on idea? No, tässä yhdistellään tämmösiä karkkeja. Ja sit kun niitä saa 3 tai enemmän peräkkäin, niin ne katoaa. Ja sit niistä tulee tommosia yhdistelmäkarkkeja. Ja 5 karkista saa semmosen superkarkin, mutta ne on tosi harvinaisia. No mut sullahan niitä just 3 tossa. Joo. No, pitäis ne yhdistää. Mitäs siitä tapahtuu? Katsotaan.